Moi kaikille. Pitkästä aikaa. En edes muista milloin viimeksi kuvannut mitään. Siis varmaan 2-3 vuotta sitten. Siis ei oo vaan jotenkin napannut nyt. Mutta tänään oli jotenkin hyvä fiilis. Ja ajattelin, että mä näytän teille Aksun kanssa meidän kotikuntosalin, mikä on ainakin mun mielestä saatu koottua aika edullisesti. Joten lähdetään tutkimaan. No niin, tämä tässä on ollut ennen vanhaa autotallia, mutta aiempi omistaja on sitten lohkunut siitä yhden makuuhuoneen käyttöön. Ja siitä sitten jäi jäljelle tämmönen 12 neliön lämmin varastotila, mikä me sitten ajateltiin muuntaa kotikuntosaliksi. No niin, tältähän täällä näyttää. Tuolla on kaiken näköistä tavaraa varastoituna. Tuossa meidän jääkaappi. Mutta tuossa sitten on ensimmäinen varsinainen laite. Tuo on juoksumatto Nordic Track S30. Ei varmaan kenellekään sano yhtään mitään, mutta siis ihan hyvä matto. Siinä on 22 kilsaa on nopein vauhti ja sitten siinä on moottoroitu tuo kaltevuuden säätö. Tuo saatiin halvalla, siitä maksettiin käytettynä 600 €. Sitten täällä on tässä koko 12 neliön tilassa tämmönen 40 millinen kumilaatta. Tämä saatiin ihan törkyhalvalla. Maksettiin tästä 24 kumilaahtaa 100 €. Ei ollut paha. Sitten kun edetään tänne, niin täältä löytyy... Jaha, Noel tuli. Voinko etsiä sen mun johikäämän? Kohta. Täältä löytyy sitten tämmönen puoliräkki. Tämmönen ostettiin sen takia, koska täysräkki ei olisi oikein mahtunut näin pieneen tilaan järkevästi. Niin tuo saatiin aika edullisesti kans. Se oli 300 €. Sitten täällä on levypainosarja. Tähän tanko saa niinku yhteensä 227,5 kiloa painoa. Ja noista tangosta painoineen maksettiin tasan 600 € mun muistaakseni. Sittenhän täältä löytyy ihan peruspenkki. Saa tasapenkiksi ja sitten kulmapenkiksi. Tää on Tokmanilta, olisiko Iron Kyvin penkki, ja siitä puhutettiin joskus 99 €. Odota. Sitten täältä löytyy vielä nyrkkeilysäkki. Tästä maksettiin käytettynä muistaakseni 30 €. Setatanko ja 30 kilon kiekot siihen. Tanko oli 20 ja nuo painot oli muistaakseni euron kilo, eli 30. Ja sitten tuolla on käsipainot, mihin on muutama tommonen painolevy. Nuo mä saan joskus kauasti joululahjaksi, mutta varmaan se ostaisi kaupasta, olisiko joku 3-40. Mitähän nämä puuhaa täällä? Eihän tämä tila mitenkään kaunis oo. Seinät on vähän tummeentunut. Pitäisi maalata kaikki pinnat. Tässä oli ennen ovi. Mä laitoin se umpeen. Se oli projekti vähän puolitie. Pitäisi tulla vielä siistiä. Ja tässä on tämmönen hölmöseinä jakamassa tätä vähäkin tilaa. Niin tuo pitäisi kans tosta varmaan purkaa. Hieno. Mutta kyllähän täällä siis tämmöisen perustreinin tekee, koska tuossa voi lämmitellä joko kävellen tai juosten, tai sitten nyrkkeilysäkillä voi lämmitellä. Tässä pystyy tehdä kyykynpenkin, pystypunneruksen, maastavedon, leuat, käsipainoilla, kun laittaa enemmän painoja, voi tehdä kulmasoutua. Ja sitten näillä vastuskuminauhoilla, kun kiinnittää tuohon, niin voi tehdä vähän saman liikkeen kuin taljalla. Et siis ihan semmoisen perustreinin pystyy täällä tekemään. Yksi ongelma täällä on, ja se on tuo.
Täällä on vain yksi raitisilmaventtiili. Eli siis kun täällä rupeaa treenaamaan, niin täällä pystyy puoli tuntia treenaamaan ilman, että ilman muuttuu ihan järkyttävän huonoksi. Kesällä tietenkin voi avata oven, mutta sitten talvella jos avaa oven tulee aika äkkiä kylmä. Tuohon pitäisi kehittää ja kiritelmät sais vähän enemmän raitista ilmaa, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi. Mutta tämmönen budjettiluokan kotisali tällä kertaa. En tiedä kiinnostaa ketään, mutta mä laitan tähän videon loppuun pari treeniklippiä. Odota hetki. Mä oon ollut aika pitkään vanhempainvapaalla ja kesälomalla, niin olevinaan tullut paljon enemmän treenattua. Nyt kuuluu sitten paljon enemmän vapaa-aikaa, kun et tarvinnut töissä käydä. Mutta kiitos kun jaksat katsoa videon aivan loppuun asti. Mä lähden näitä lapsia viihdyttämään. Moikka!